Tervetuloa tähän vakavahenkiseen keskusteluohjelmaan. Tänään aiheena tulevaisuus ja Pielaveden Sampo, joka tulee Tiikereiden vieraaksi lauantaina kello 16.00 Hollihaassa. Mennään suoraan asiaan ja käännetään katseet kohti pelaajaa nimeltä Lauri Jylhä, joka on täällä tänään mukana keskustelemassa aiheesta. Tervetuloa mukaan pre-gamiin. Kiitos, kiitos. Minkälainen tilanne on joukkueessa tänään torstaina, kun lauantaina seuraava ottelu alkaa? No joukkueessa on hyvä tilanne, että yhden treenit vetty ja tänään on illalla vielä toiset, niin valmistaudutaan viikonlopun peliin. Niin, mennään hieman ajassa myöskin taaksepäin tässä ja mietitään sitä teidän Pirkanmaan kiertuetta, että siellä oli yksi todella hyvä peli, Akata vastaan taistelupeli ja sitten tappio iskua vastaan, niin mitä sieltä jäi tavallaan joukkueelta käteen? No se oli hyvä, että saatiin se yksi taisteluvoitto, että kolme erää oli hyvää peliä ja saatiin ne ja kaksi oli sitten vähän huonompaa, että annettiin kaverille. Ja iskupeli oli sitten 3-0, mutta se oli tiukka peli, että erien lopuissa muutama oma virhe, ei saatu tapettua palloa, niin siihen se kääntyi sitten. Itsekin olit siellä todella iskussa, varsinkin siinä AK-pelissä, niin sytyit oikein semmoiseen kunnon pistelinko-rooliin. No joo, se oli hyvä, että sai passia, niin kyllä niitä tappojakin sitten tulee, että ihan hyvä rooli itselle. Niin, minkälainen tilanne on ollut Lauri Jylhä? Sulla on välillä, onneksi kuitenkin saman lajin sisällä vaihtuu nämä roolit, että todella monimutkaista välillä. Joo, no se ei ole Hermes vielä soitellut pelaa, mutta joo, hakkurina on pelattu, että kyllähän se oma paikka, mutta nyt on ollut tämmöinen tilanne, niin pakko olla ollut siinä. Niin, saiko vähän huokasta jo helpotuksesta, kun ruotsalainen Fredrik Gustafsson asteli Hollihakaan, niin nyt taas vähän hän on joutunut olemaan sivussa, niin mitä sä tästä tilanteesta ajattelet? No sille ei voi mitään, että loukkaantumisia sattuu, että toivottavasti Freddy pääsee takaisin, että tarvitaan sitäkin vielä tähän joukkueeseen. Kyllä, ehtikö hän antaa sulle jo tuossa jotakin ohjeita tai vinkkejä tai ainakin varmasti jonkinlaista rauhaa, kun hän kuitenkin tänne tuli? No en mä tiedä, kyllä peli aikana jotain vinkkejä sanoa, mutta ei mitään erityisemmin, että ihan hyvin mukana ja vähän auttaa jokaista sitten, kun penkiltä katto pelejä. Toi oli toi iskupeli, ainakin näin ihan vaan liveskoresta katsotuna, niin näytti aina välillä todella hyvältä, että pystyi jopa mennä kahvinkeittoon, mutta sitten taas kuitenkin viime hetkellä oli kääntynyt iskun puolelle ne erät. No joo, siinä oli just, että meillä oli oma paikkamme, mitä käytettiin ja välillä ei käytetty, ja sitten siellä oli etenkin Hietanen oli, että se käytti ne paikat hyvin. Ja siinä sitten sai käännettyä kaikki tiukat terät niille. No joo, tosiaan tulevaisuus on kuitenkin se, mihin katsotaan, niin Sampo lauantaina vastasta kello 4 tuo peli alkaa ja meidän Tiikereiden hyvin muistoissa oleva Edi Herrera tulee pelaamaan tänne, niin mitä mietit tuosta Sampon kohtaamisesta? No siinä on hyvä paikka ottaa voitto, että siellä on tuttuja kavereita ja ihan mukava päästä pelaamaan, että varmasti tulee hyvää peliä. Lähdetään voittaa sitä. Teillä on vähän kokemusta jo tuosta Samposta tappio vieraissa, mutta mitäs opitte sieltä tästä Sampon joukkueesta? No me tunnetaan ihan hyvin ne pelaajat, ketä siellä pelaa, niin on aika selvä semmoinen roolitus siinä joukkueessa, että siihen me päästään käsiksi ihan hyvin. Minkälainen tavallaan teesi siihen lauantaille, että voitto tulee ja varmasti kotikenttä on kotikenttä, niin sieltä noita voittoja saattaa olla ihan mahdollista saadakin? No joo, ainahan se on mahdollista ottaa ne voitto, mutta ei. Meidän pitää vaan kääntää ne muutamat pallot joka erässä, että me saadaan käännettyä ne erät meille, niin se ei ole mistään muusta kiinni. No hakkuri ja yleispelaajan näkökulmasta, mikä on ollut se viimeinen silaus, mikä on puuttunut tässä viime otteluissa? No pieniä asioita meidän pitää tehdä paremmin, että se voi olla yksi passi, ettei päästä hyökkää ja kaveri saa passin kohille ja ne pääsee hyökkää. Se on ihan pienistä asioista kiinni, että meistä kaikki osataan pelata, mutta me vaan pitää tehdä vähän huolellisemmin kaikki. Kaksi viimeistä ottelua ennen joulua, niin vieläkö riittää ruutia jaloissa, käsissä ja mielessä? Kyllä sitä riittää. Nyt haetaan kaksi voittoa, niin kiva lähteä kinkuusyöntiin sitten. Kyllä. No niin, kiitos Lauri ja tsemppiä. Kiitos. Sitten tähän kuulee Nissin Tapiolle seuraava puheenvuoro. Meillä rupeaa käymään aika vähin, joten sä et hirveästi saa puhua, mutta kerrohan nyt itse omasta mielestä tuosta Samposta, että minkälainen vastustaja teille tulee lauantaina ensinnäkin? No Sampohan on perinteisesti tällainen menestyvä joukkue,
joukkueen liigassa ja tällä hetkellä ei ehkä niin kovassa tikissä kuin viime kaudella on ollut ja tai viime kausina ollut näin alkuun, mutta tuota, yleispelaajaosastolla, hakkuriosastolla erittäin vahva joukkue, eikä tuo keskipelaajaosastokaan kovin heikko ole, että just katsoin tuossa lähteessä, niin taitavat olla ihan siellä 12 parhaan joukossa molemmat keskimiehet. Ja, tuota, kyllä se tiukka vääntö, että niin kuin sanoit, niin Herre Rasilla yhtenä varmaan kokkolalaisille tutuimpana pelaajana on ja pelaavat erittäin nopeatempoista peliä. Tosi paljon näitä ikoneja, jotka koko elämänsä tahkonut palloa Sampon paidassa. Joo, ja valmentajasta myöten, että Tolvasen Timo tälle kaudelle siihen mukaan. Ja Raadikki siellä nyt yksi on sellainen kaveri, jota varmaan pitää pikkasen erityisesti vahtia. Niin, teillä on kuitenkin kokemusta kahden kuukauden takaa Samposta vierasottelusta, niin se ei jätänyt ihan mennä putkeen. Se kahden erän osalta ei mennyt putkeen, mutta se kolmas erä sitten, mitä me lähdettiin, niin sieltä me saatiin jo aika paljonkin oppia, että siinä oli jo meillä oli jo paikka katkaista erää ja viedä sitä jatko erille sitten peliä, mutta ei Sampo ole mahdottomuus ollenkaan, että meillä on, kun sanon pikkusin, että pienistä palasista pitää saada vielä koottua tällainen kokonainen joukkue, niin hyvä tulos. Tapsa, sä sait hakkurin niin kuin halusitkin ja Gustafsson saapui ja nyt ollaan taas vähän samassa tilanteessa. Millainen tilanne tällä hetkellä on, kun Gustafssonilla nilkka taisi vähän nyrjähtää? Joo, no ärsyttävä tilanne taas edelleen, että yksi viikko jopa pystyttiin harjoittelemaan sillä tavalla, että pystyttiin pyörittämään ihan täysiä 6-6 harjoituksia ja nyt toivotaan ja rukoillaan ja pistetään kädet ristiin, että saataisiin Freddy tuohon ensi viikon lopun peli mukaan. Mutta vielä on iso ehkä senkin suhteen. Niin, siinä oli jo paljon hyvää nähtävissä, kun Fredrik pääsi mukaan ja yhden kahden harjoituksen jälkeen oli niin hyvin mukana messissä. Älyttömän hyvä kaveri, että kaksi peliä pelattiin, varsinkin se, vaikka me nyt hävittiin peli tuolla Kuopiossa, niin se oli äärettömän hyvää lentopalloa koko joukkueelta ja päästiin pelaamaan sellaista peliä, mitä tässä ollaan koko ajan yritetty hakea, että nyt on joutu tekemään tämmöisiä niin kuin tätä palapeliä koko ajan niin kuin pyöritelty ja kokeiltu uutta palasta ja toista laitettu tilalle ja niin edelleen, että esimerkiksi tämä herra tässä vieressä on hoitanut kyllä paikkansa aivan enemmän kuin kiitettävästi, että tahkonut ja takonut pinnoja, mutta jostakin aina sitten pienestä asiasta meillä on jäänyt kiinni, että niin kuin viime viikonloppunakin, niin on ratkaiseviin paikkoihin pari semmoista karkeaa virhettä helpossa paikkaa ja siellä se sitten aina murenee, että kyllä meitä koetellaan vähän. Niin, pitkä syksy koituu kohta joulutauoksi, niin varmasti kyllä. Ihan odotettu hetki tuo. Onhan se tietenkin odotettu, pelejähän tässä vartihan tässä harjoitellaan ja yritetään, mutta se tietenkin tämä tauko tulee siinä mielessä, saadaan nyt paikkailla vähän haavoja, että kaksi peliä ennen joulua ja yksi peli vielä ennen uutta vuotta, niin katsotaan missä se pistetaulukko silloin, tai missä me kohti me pistetaulukossa ollaan sillä hetkellä, kun vuosi vaihtuu. Niin, missä on ollut fokus viime hetken treeneissä ja menossa, mihin Tapio Nissi haluaa, että joukkue keskittyy ja pistää ajatukset? No kyllä se torjuntapelaaminen edelleenkin on sellainen pieni kompastuskivi, että me tarvitaan enemmän torjuntoja peliin ja sitten tietysti joka osa-alueella sitä huolellisuutta hyökkäyspelissä, syöttöpelissä, mutta kyllä tämä puuttuu tällä hetkellä yhtä palasta ja se yksi palanen istuu varmaan kämpillä nilkka teipattuna tällä hetkellä, mutta kyllä minä luotan niin kuin ensi viikon loppuun kyllä ihan 100-prosenttisesti. Joo. Ei muuta kuin hyviä jouluja sitten, kun se koittaa, ja viettäkäähän kaksi voitokasta peliä vielä ennen sitä. Lupaatko näin? No, ei pysty lupaamaan. Me tehdään varmasti parhaamme ja katsotaan, mihin nämä meidän harjoitukset ja pelit riittää. Niin, ainakin me täällä uskomme tuohon oikealla puolella niin seisovaan Tapio Nissiin ja tiikereihin ja Kokkolaan ja lentopalloon ja urheiluun ja elämäänkin. Ei muuta kuin hyvää joulua ja nauttikaahan elämästä.